Ja kun harjoittelet haulikolla, niin käytät latausharjoituspatruunoita ja haulikko varmistettuna ja aina turvalliseen suuntaan. Käytetään kahden kerrannaisia haulikon lataamisessa, jolloin periaatteessa voit kuvitella, että sä lataat aina kakkosia tai nelosia. Puhutaan nelosen latauksen, kakkosen latauksesta. Mulle se nyt on yksi ja sama. Mä otan aina sen mukaan, mitä tarvii. Joko kaksi patruunaa tai sitten neljä patruunaa. Ja yleensä se on se neljä patruunaa, mitä sinne tarvii ottaa. Ja peukalon laitat patruunan kannan päälle ja otat nyt tosta patruunat, ne on tässä sun kädessä. Sä haluat tuolla alemman patruunan kärjellä osua tänne siltaa ja sä työnnät ne sisälle. Ja samaan aikaan sä avaat sun kättä, jolla sä niinku työnnät tonne sisälle, toiset jää käteen ja sitten vaan toinen jono perään. Ja vasen käsi, vasemman puolen heikon käden, niin toimii samalla tavalla, mutta mä lasken itse haulikon kainaloa, yritän pitää tämän ampumakäden niin sanotusti mahdollisimman liikkumattomana. Saa vahvan asennon tonne. Tää on hyvä lataustekniikka, suosin vähän niinku naisille ja lapsille, jos niin saa sanoa, että tää antaa paremman kontrollin haulikosta osassa tilanteista ja ehkä silleen niin kuin kontrollia välillä enemmän. Otat kaksi patruunaa tai neljä ja työnnät taas kärjellä tonne ja saatat peukalolla perille. Ja ei kannata tehdä sitä liian hankalaa. No, ladatessa, kun meillä tärkeä on pitää haulikko suht lähellä ampuma seuraavaa maalia, niin liikkeessä nyt korostuu ehkä enemmän se haulikon hallinta taas vastaavasti. Meillä on maalit ja meidän pitäisi saada latausasentoa, mutta silleen, että se haulikko on turvallinen, liikuttaa ja tehokas myös. Jolloin välttämättä nyt sitten nämä kaikista optimaalisin haulikon latausasento ei ole enää paras, vaan sitten voidaan ehkä ottaa kyynärpäätä tähän kiinni, joka antaa sitten meille lisää tukea tähän liikkeeseen ja ladata. Painopiste on luonnollinen, ei sun tarvitse mennä minnekään super syvälle, mutta yleensä mitä matalemmalla oot, niin korostetusti, niin se liike on tasaisempi. Ja sitten se haulikon hallinta on vaan tärkeä. Sama jos sä kompastut, että sä ohi sektorista, siksi mä niin korostan tähän haulikon hallintaa tässä liikkumislataamisessa. Niin, sitten minkälainen teline sulla pitäisi olla? Niin Ipsissä 28 paukun teline on se kaikista optimaalisin. Ongelmaksi tulee se, että se tulee iso kasa paukkuja, ja jos se on suora, niin se ei oikein niinku, miten sä saat sellaisen ison levyn kroppaa, niin meidän teline on ainoa markkinoilla, mikä on siis kaareva ja twistattu. Tää on niinku poikkeuksellinen design, tätä ei vieläkään kenelläkään muulla. Eli se tarkoittaa nyt, että se kaarevuus tulee kropan mukaan, ja sitten twistaus, eli tämä kulma täällä ja tämä kulma, niin nämä on niinku twistaantunut, eli se menee nimenomaan kropan suuntaisesti. Tää tekee tuosta designista aika hankalan niinku tehdä siten, että nämä patruunan kannat pysyy nimenomaan tälleen optimisti. Eli nyt jos otat sellaisen kaareman ja twistaat sen, niin sulla alkaa irvistää sitten väkisin noi muut patruunat. Mutta tässä se on niinku sisään rakennettu ja tämä on suunniteltu näin, joka mahdollistaa sen, että sä pystyt oikeasti käyttämään sitä pitkääkin telinettä. Mutta 28 on se, mitä sä tarvit. Vähemmän on liian vähän, enemmän on turhaa. Eli pisin haulikkostake on kuitenkin 20 laukausta ja se on pakko olla Opson 1, eli ase ladattuna, jolloin sulla on 9 paukkua aseessa vähintään. Niin 28 plus 9, sulla on 37 paukkuu. Eli sulla on siellä niin kuin 8 ohi mahdollista ampua. Eli jos sä ammut enemmän ohi, niin sitten on parempi alkaa osumaan, kuin kantaa sit sitä ekstra painoa joka stakella. Otat ampuma-asennon, mikä sulla on. Ja sitten lasket käden alas, mistä sä haluaisit ottaa patruunat. Nyt kun sä lasket tähän, laitat vaikka tuohon yhdet patruunat tai yön täyteen ja lasket käden alas, niin nyt tää sun käden kulmas kertoo, mikä tämä telineen kulma pitäisi olla. Jos se on liikaa ylös, niin sulla nousee kyynärpää tänne, ja sit jos on liian alhaalla, niin sit sä vedät kropalas tänne. Elikkä noita vanhoja, YouTubesta näkee videoita, jos ampuja joutuu tekemään tällaisen tempun, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että sun teline on vähän niinku väärässä kulmassa. Idea on saada kaikki mahdollisimman niin kuin
luonnolliseksi. Sitten oikea tai vasen puoli. Se on kokonaan sun oma valintas. Voin kertoa henkilökohtaisesti, että olen ensin 4 vuotta treenannut vasemmalla kädellä. Ensimmäisen maailmanmestaruuden ammuin vasenkätisenä, jonka jälkeen vaihoin sitten oikeakätiseksi latauksen. Ja nyt on ampunut sitten sen jälkeen seka, koska mä en halunnut sitä 4 vuoden opittua taitoa niin kuin menettää. Koska molemmissa puolilla on omat hyvät puolensa. Ja ne on yhtä nopeita. Mä en pysty kellolla sanoa, että kummalla pystyy tekemään ennätykset. Ne on eri tilanteissa, on eri parempi. Mutta se vaakakupissa, niin ne on ihan yhtä hyviä. Eli valitset, kummasta tykkäät enemmän.